Nyt ollaan pahassa paikassa. Nyt ollaan poika pahassa paikassa. Me ollaan pojan kanssa täällä ja luonnon armoilla. Meillä ei ruokaa. Kovassa pakkasessa ja nyt on semmonen homma, poikani. Meidän ainut selviytymiskeino on tehdä nuotio ja hankkia ruokaa. Meidän täytyy selvitä. Ensin tehdä nuotio, hankkia ruokaa. Se on meidän ainut selviytymiskeino täällä erämaassa, jossa ei ole ristin sielua. Vain me ja villieläimet. Nyt ruvetaan äkkiä tekemään meille nuotioja. Täällä on 28 astetta pakkasta, niin sehän on lämpö. Joo. Erämaassa, sinäkin olisit kuseessa.